Tänäänpä ei lennetä Bukarestiin ollenkaan, vaikka meillä sinne niinku liput on. Okei, tässä viime vlogin ja tämän vlogin välissä ehti tapahtuu silleen, että mä paransin mun 800 metrin ennätystä 1,5 sekuntia, lukemiin 1.46.35. Ja siinä heti perään mä annoin sitten myös mun sekavimman TV-haastattelun. Paavo Nurmi-Gamesissa oli sen verran kova starttilista, että suunnitelmana oli pelkästään vaan ottaa paikka siitä letkan perästä ja roikkuu siinä mahdollisimman rentona mukana. Ja suunnitelma kyllä onnistui erittäin hyvin, että siinä niinku vauhti oli kovaa, että mullakin oli väliajat silleen kovia, mutta juoksu pysyi silleen tosi rentona. Ja sitten niinku ihan loppusuoralle asti, niin loppusuorallakin sai niinku irtoamaan vielä semmoisen kunnon loppukirjan, että se kyllä kulki tosi hyvin, mutta siitä huolimatta maalissa oli aika epätodellinen fiilis siitä, että miten kovaan aikaan se kello oikein pysähtyi, että vaikka mä tiesin, että mä oon niinku kovassa kunnossa ja niinku jos kaikki osuu kohilleen, niin on niinku ihan täysin mahdollista juosta ennätys, mutta silleen niinku kun 800 metrillä niinku sekunti on jo paljon, varsinkin noissa vauhdeissa, niin sanotaan silleen, että jos mä olisin juossut tuolla vaikka sekunnin hitaampaa, niin mä olisin ihan samalla tavalla tässä nyt kertomassa siitä, että vitsi miten Paavo Nurmi-Gamesissa oli hyvä juoksu. Se on taas uutta kisareissua. Mä lennän eka tsekkeihin, siellä on Glasnowssa 1500 metriä ja sitten mä lennän sieltä suoraan Romaniaan, missä sitten on Euroopan joukkuemestaruuskilpailu. Viikon mittainen reissu on sitten täällä Euroopassa. Tässä on hyvä käydä tosiaan tarkistamassa, että minkälaiset verkkapaikat tässä lähellä sitten on. Tietää, missä huomenna tekee sitten kisaverkan. Ai että onpa kiva lenkkireitti täällä. Tämmönen tasainen baana, missä on hiekkapohja ja sopivan tämmönen napakka pinta kuitenkin, niin ei tästä paljon juoksupaikka parane ainakaan omaan makuun. No niin, se on aamuverkko tehty ja tänään on lähtölistalla monta kovaa äijää siinä, että varmasti saadaan hyvä kisa ja keli vaikuttaa kanssa oikein hyvältä nyt ja ennen tänne reissuun lähtöä, niin tein avaustreeni, joka kanssa kulki silleen hyvin, niin lähdetään katsomaan minkälainen on tämän päivän kunto. Haettiin kisanumerot ja saatiin sitten myös lahjaksi tämmöset, mikä toi oikein on? Pyyhö. No aika pieni pyyhö. Se on tämmönen matkakokoinen. Just tuossa puhuttiinkin, että onpa aikaisin kisa, kun se on tuossa 5 aikaan sitten. Että normaalisti tottunut jo melkein, että se kisa on siinä jossain niinku 8 tai 9 aikaa illalla. Tai niinku tuolla Paavo Nurmi-Gamesissäkin se startti oli 9:30 mulla itellä, että se on aika selkeä. Saadaan unta vähän aikaisemmin tänään. Siis mun kyyti kentälle ehti lähtemään. Mun pitäis kohta alkaa verkkaamaankin jo. No, eikä auta muuta kuin vaan lähteä kiireellä sinne kentälle päin sitten jala. Just ehin. Nyt sitten verkkaamaan. Ei ollut kyllä mikään paras kisa. Ekan kierroksen jälkeen alkoi jo niinku vähän tuntumaan semmoiselta väsyneeltä. Ja se ei ole kyllä millään tapaa hyvä merkki. Siinä koitti kuitenkin ryykata itsensä silleen, että nyt vaan hanaa vaan, ettei niinku lannistu siitä, ettei niinku, ei tunnu mitenkään ihan hirveän helpolta.
Ja ehkä siihen nähdään just, että se alkoi niin nopeasti jo vähän painamaan se juoksu, niin ihan niinku kelpo suoritus siihen nähden. No niin, viime vlogissa puhuttiin unista, niin Saara sanoikin, että hänellä on ollut jotain unia, niin mä keskeytin, että älä kerro vielä, että kerro vlogille. Joo, siis mulla on aina näitä samoja. Mä oon kuin täytervassa jossain kisassa mennä tulta. Mut eka kertaa ikinä Paavo Nurmi Gamesia edeltävänä yönä, niin mä näin semmoista unta, että juostiin 8 kisaa ja kaikki muut vetää ihan täysin. Mut mä oon vaan tälleen niinku hölkällä. Ja sit se tuntui siinä kisassakin. Se oli tämmönen ennen uni, että nyt pitää toivoa, että tulee tämmösiä unia vähän lisää sitten. Nyt sitten kisa, että kumpi on ennemmin alhaalla kilpailijana. Täällä Sipponen ja Joonas Rinne. Turnaus jatkuu. Tällä kertaa kilpailijoina Joonas Rinne ja Saara Kuivisto. Saavuttiin lentokentälle ja huomattiin vaan, että muuten ihan hyvä, mutta ei tässä niinku lähtevien listassa enää ollenkaan Bukarestia, jonne me ollaan lentämässä tässä, niin koitan vähän selvittää, että mikä on homman nimi, että pitääkö vaihtaa terminaalia vai mikä. Joo, sieltä infotiskiltä sanottiin, että tänäänpä ei lennetä Bukarestiin ollenkaan, vaikka meillä sinne niinku liput on. No niin, tilannekatsaus. Tässä tulikin melkoinen seikkailu nyt sitten, eli meidän lento tosiaan peruttiin, kysyttiin infotiskiltä. Ja oli silleen, että niin halpa lentoyhtiö, että Sitä ei ole olemassakaan. No joo, ekalla infotiskillä oli silleen, että Blue Air ei semmoista ole olemassakaan. Ja toisella se sanoi, että tää on niinku aika perusjuttu tämmöisellä halpislentoyhtiöllä, että lento vaan peruttiin. Itelle ei ole kyllä ikinä tullut mitään tämmöistä kyllä vastaan, että sitä ei vaan ollut ja ei mitään niinku infoa etukäteen, että se on peruttu. Nyt meidän suunnitelma on sitten se, että me lennetään Amsterdamiin. Ollaan siellä lennetään, miten se meni? Joo. Amsterdamiin, sitten sieltä Bukarestiin. Ollaan siellä noin 1 aikaan yöllä. Nukutaan siellä ja jatketaan aamulla matkaa. Kyllä, 7.30 lähtee Bukarestista sitten lento. Veikkaat siinä kontenttia vlogille. Saatiin tämmönen varasuunnitelma, että Tsekin tiimi on menossa kanssa sinne samoihin joukkuemestaruuskisoihin. Meillä nyt on chanssi päästä sinne Tsekin joukkueen kanssa lentää sinne suoraan sinne kohteeseen, niin se katsotaan mikä on tuomio tosta kun... No. Tsekin charter. Monet se lähtee. Nice. Okei. Näin ne suunnitelmat vaihtuu. Tällä kertaa parempaan suuntaan. No niin, eli varattiin lentokenttähotelli tästä Prahasta ja täällä nyt sitten ollaan huomisaamu asti. 10 lähtee lento sitten Romaniaan.
näin sitä päästiin kohteeseen. Silleen niin loppujen lopuksi tää kyllä järjestyi meille oikeastaan parhain päin, että vaikka meidän ihan alkuperäinenkin matkasuunnitelma olisi toteutunut, että sitä lentoa olisi peruttu, niin se olisi ollut siltikin paljon raskaampi matkustuspäivä kuin mitä sitten saatiin tähän tilalle silleen, että ja sitten, no puhumattakaan siitä, että mikä se Amsterdamin kautta lentäminen tänne, niin se vasta olisikin ollut rankempi reissu sitten, että nyt tää oikeastaan oli kaikista paras vaihtoehto, että onneksi päästiin tuohon Tsekin joukkueen mukaan sitten, että se oli kyllä mahtava juttu. Tässä kun tultiin hotellille ennen muita urheilijoita, niin täällä ei ole vielä tää vesihuolto ollut ihan täydessä toiminnassa, että raanavettä ei pysty silleen suoraan juomaan, niin kysyttiin silleen, että hei, että olisiko täällä vettä, ja ne oli silleen, että joo, tossa on, että okei, no olisiko sitten pullotettuna vettä, että joo, ei ole kyllä nyt yhtään, että tässä illan aikana pitäisi tulla, ja tässä nyt ollaan sitten ooteltu sitä vähän suut kuivana ja säännöstelty vesiä, mitä meillä on ollut jäljellä, ja kohta niiden pitäisi sitten juoksumatto päälle siinä. Kaikki nappulat toimii ja kosketusnäyttö toimii ja tähän tuli joku tämmönen Street View tästä reidistäkin ja kaikki niinku nousukulmat toimii. Ainoa mikä ei toimi on tää, että tää matto ei pyöri. No kyllähän se täytyy. Se täytyy sanoa, että totta kai 3 minuutin vakkuus on näin helppo. Tässä niitä vaan tuulaillaan. Jos tuulet, jos sekin toimii. Romanian kisa on siis vastaavan tyyppinen kilpailu kuin missä me oltiin silloin 2 vuotta sitten Puolassa, eli Euroopan joukkueen mestaruuskilpailu. Silloin 2 vuotta sitten me oltiin Superliigassa, mutta nyt me ollaan yhtä alemmassa, eli Ykkösliigassa. Ja tässä siis jokainen maa lähettää 1 urheilijan per laji, ja sitten se kisataan vähän niin kuin Ruotsi-ottelussa, että siitä kisasta saadaan aina pisteitä sen sijoituksen mukaan. Ja sen perusteella sitten niin kuin saadaan se, että mikä maa oli paras. Ja käsittääkseni tästä niin kuin paras maa tässä Ykkösliigassa nousee sitten sinne Superliigaan. Kattelin tuossa lähtölistaa tämän päivän tonni vitoselle ja se on silleen, siinä on kyllä kovia, mutta koitan lähteä kyllä niin kuin alussa ottaa aika hyvät paikat siinä kärjen tuntumassa, että ainakin silloin 2 vuotta sitten me juostiin tosi hidasvauhtiset ekat kierrokset, että se tavallaan kukaan ei halunnut lähteä vetämään vauhtia, kun täällä ei ole mitään jäniksiä tai semmosia vauhdittajia tässä näissä kisoissa, niin tonni vitosella ihan mahdollista, että kukaan ei halua lähteä vetämään vauhtia, mutta toki siihenkin pitää varautua, mutta niin kuin ihan mielenkiintoista nähdä, millainen kisa tulee. Joo, kovasti tosiaan ennustin sitä, että tuossa tulisi semmonen taktiikkajuoksu, että vedettäisiin pari ekaa kierrosta aika niinku rauhallista vauhtia, mutta eipä vedettykään. Katoin heti ekalla 100 metrillä, että että nyt on kyllä belgialaisella aika tommonen määrätietoinen askel, että nyt sitten vissiin mennään ja siinä juostiinkin sitten aika hyvää vauhtia ja itellä silleen kyllä tuntui ihan hyvältä juoksu, mutta ehkä silleen niinku pikkusen siinä niinku viimeisillä kiekoilla joutui silleen vähän hakemaan sitä paikkaa siinä ryhmässä sen verran, että vähän joutui niinku korjaamaan sitä rytmiä siinä juoksussa, että mä luulen, että se pikkusen otti lopusta sitä iskua pois, että ne kun olisi saanut vältettyä, niin uskon, että olisi tullut vahvemmin vielä se loppu, mutta ihan tuohon 4. sijaan on silleen ihan
tyytyväinen, että se on silleen alkaa niinku taso vakiintumaan tuohon 3.40 ja se alkaa kuulostaa silleen aika hyvältä, kun viime vuonna se oli se parhaat juoksut oli siellä 3.40, niin kyllä se kertoo siitä, että taso on kyllä paljon kovempaa. Tässä nyt mitä on loppuverkan aikana miettinyt tätä kisaa, niin silleen, vaikka se oli ihan hyvä, niin siihen nähden, että fiilis oli niinku alkuverkassa tosi hyvä ja sitten semmonen tunne siinä juoksun aikana oli paljon parempi kuin mitä siellä Glätnussa, niin kyllä tämä vähän jätti hampaankoloon, että olisi halunnut, että olisi tullut kovempi loppuaika sitten kuitenkin, mutta ei siinä voi sille mitään, että vieressä meillä on myös joukkueen kiireisin mies sitten, Tuomo Salonen. Miten meillä menee tällä hetkellä? Kyllä meillä ihan kivasti menee. Toinen kilpailupäivä saatu liikkeelle, ei muuta kuin potkitaan kovaa eteenpäin. Pitäisi siis olla pakkaamassa. Huomenna on lähtö, mutta ei vaan huvita pakata, niin tää nyt on vähän mielekkäämpää puhua. Eikö tää nyt oikeesti vaan? No niin, tästä saimme taas tällainen opetuksen elämään ja urheiluun ja kaikkeen, että voi lähteä yrittämään pitavoittoa kyllä, mutta sen tietää, että jos ei ole pohjat tehty sinne alle hyvin, niin ei tule saavuttamaan huippua koskaan. Oli vähän vaiherikas reissu, mutta niin se oli kyllä koko joukkueella, että keneltä vaan tuossa joukkueessa olleelta kysyy, niin kyllä sitä löytyy jonkinlainen tarina siitä, että minkälaista häslikiä tuossa reissuaikana on ollut, mutta itsellä silleen niin kuin, 2 ihan hyvää, niin kuin ajallisesti ihan hyvää starttia. Tässä on nyt alkamassa tää Suomen ja Belgian EM-peli, niin ei muuta kuin palaillaan asiaa ja moro! Yes! Voittaja! Ei. Täällä ollaan ja